meillä on taas kokeilu menossa tällainen, saadaanko me päksättyä. Pelejä PAL-muotoon. Tämä on edelleen jatkoa siihen WinModPeer-keskusteluun. Tämä päivittää nyt NTSU-versiosta PALiin. Katsotaan mitä tapahtuu. Vai tapahtuuko sitä mitään tässäkään. Nämä on mielenkiintoisia kokeiluja kyllä. Tällaisetkin. Ei siinä mitään. Säädetään ja kokeillaan. Meillähän on aikaa hyvin tässä koko päivä. Semmosia. Siellä on valo.